No tervepä terve. Eipä tässä ole pitkään aikaan kerännyt videoja kuvaamaan, mutta nytpä uutta kontsaa tänä päivänä. Elikkä taas pientä Viton kanssa operointia. Katsotaanpa mitä ruvetaan tekemään. Niinhän se kävi Vitossakin, että tässä yksi aamu lähdin töihin menemään ja ihmettelen kovasti, että miksipä täällä ei lämpö, tai meidän lämmön vajausta vähän olla ja painovoimasta tai alipaineesta toimiva normaalisti tuulenvirrasta toimiva ilmastointi tai ilmanvaihto toimi, mutta sitten rupesin laittamaan isommalle kytkintä ja näinhän siinä kävi, että ei mitään millään tapaa, kunnes pannaan tuo viitonen, niin puhallus tapahtui. No, diagnoosia ei tarvinnut sitten hirveästi tehdä, että mistä se kyseinen vika sitten oli. Tarkoittaneen käytännössä siis sitä, että sieltähän on etuvastus sitten varmaankin mennyt. Samoin tuossa jo kuuntelin aikana, että semmoista pientä vikinää sieltä kuului, jotenka moottori todennäköisesti on meneillään. Ja no, jos katsotaan sillä tavalla, mitä se Alfa-Merin korjausopassa sanoo, niin sehän sanoo, että kuulkapas, että puretaan sitten koko sydämi kojelauta pois, mutta no, tuolta Starin kautta on tullut ohjehan on sillä tavalla, että ei ihan niin suurta remppaa tarvitsisi tehdäkään, vaan otetaan tästä eka tuo tarvikelaatikko irti. Tuolla on takana 2 torksia ja sitten siellä on semmoinen asennussuoja, joka pitäisi sitten poistaa tai asennamisen tarvittaa juttuja. Siellä moottori olisikin ja etuvastus siinä vierekkäin. No, tavaraakin sitten tuli. Kävin tai tilasinkin tuossa on Maalen etuvastus. Ja tänä päivänä myös Postipoika tai itse DPD toi, niin siellä olisi uusi puhallinmoottori, niin pitää ruveta sitä asentelemaan. Katsotaanpa miten homma etenee. Ja seuraava vaihe onkin, että siitä on otettu se tavaralaatikko irti ja täällä on sitten tämä moottori. Tästä pitää ensiksi ottaa kehikko. Tuossa on itse asiassa merkitkin, mistä otetaan pois tämmöinen asennussuojakehikko, millä nimellä onkaan. Ja siitä pitää katkaista tuolta että päästään sen moottorin käsiksi. Moottori siis on tämän suojan tuossa alapuolella. Täältä voi tunnustellakin moottori jo kaapelointia tai se koteloa, mikä löytyy tuolta. Mielenkiintoinen paketti sinänsä. Mutta nyt pieniä katkohommia tuo ja ruvetaanpa sitten katsoa, että mitä sieltä takana löytyykään. Alright. Elikkä ohjeen tehtävän mukaisesti tästä katkaistiin. Eli tässä on asennussuoja. Tää on ollut joku sinne ton ihan niin kuin tehtaan jäljiltä ja se piti pois ottaa ja lähdetään katsomaan mitä se sisältää. Täältä alta pitäisi. Siitähän se louhti se suoja irti ja sieltähän pitäisi näkyä tärkeitä strategisia osia. Eli tässä sijaitsee, mielenkiintoista, täällä nyt ollaan ruuhi. Niin tässä sijaitsee lämpäri etuvastus ja tuollahan se on sitten se itse puhallin ja peeri alkuperäinen näkyy olevan paikalla. Seuraavaksi otetaan vähän suojan takaa irti. Tuolla löytyy tää kaapeli menee tuonne taakse. Se on etusulkua varten. Siellä on sisäilmaohjaaja, semmoinen mikä ohjaa sisäkiertoa. Tämä on se liiti irti. Sitten lähdetään purkaa tästä. Tuolla takana löytyy sitten moottoriruuit. Ne on itse asiassa ainakin ohjeen mukaan niin vähän haastavalla paikalla, mutta tuolta takaa näkyy se yksi ja sitten tuolta sivulta. Mutta ruvetaan eka purkaa tästä eestä vähän tavaraa pois. Semmosta. Näin, ja tilannehan on nyt siinä vaiheessa, että moottorihan sieltä on näkyvissä. Kiinnikkeet on otettu tuolta irti. Takana oli tuolla. Ja tuossa äsken etuvastustakin tuossa kattelin, niin sehän oli vähän sen näköinen. Purin tuolta esiinkin sen, niin hieman outoa vaaleata väritystä tuolla sisällä. Ja joutiinpa tämä verin laittaa tämäkin tosissaan. Tai siis tämähän ainakin on rikki tästä. Niin laitetaan sen, mutta ruvetaanpa tuo moottori tuolta irrottelemaan. Vähän haitolla tuota johtonippua, mutta katsotaan miten se
lähtisi nousemaan. Tuolla on kiinnikkeet ovat tosissaan ja ne on irti otettu, joten niin kaiken järjen mukaan moottori pitäisi nousta ihan tuosta nostamalla irti. Katsotaanpas miten homma etenee. Joo, moottorihan lähti yllättävän helposti pois. Sieltä paikat näkyy. Kanavat hieman ovat tuolta. Hän kallistelee huonosti, pahoittelen. Sangen puhtaita kummaltakin puolella. Noitte sisäkierron läpät on tuolla sivussa ja tuolta näkyy nyt sitten tuo tuloilman filtteri sitten siellä. Valkea on, vaihoin ne tässä taannoin ja nyt rupeaa sitten laittelemaan paikalleen tuohon uutta moottoria. Kohta tarvittaa unboxaamaan se tuolta ja asettelemaan paikalle. Ja siinähän se uusi moottori olisi. Siivekkeet on. Katsotaan pyörimissuunta ja paikat vielä kohille. Oikein Maalen Premium Linea. Tuossa on tuo moottori ja tässäpä sitten tämä edellinen. Jotakin siellä on hiilitöhnää ilmeisen moottorista tullut, että liekkö päivänsä nähnyt. No, siellä olisi uusi tilalle, eipä muuta kuin ruvettapa sen sovittelun tuonne paikoilleen. Moottorista sen verran tuossa näkyy alkuperäinen olevan Beerin tekemä ja uusi on nyt sitten korvaava on tuo Maalevehe. Saapa nähdä, onko laatueroja. Mutta sinne ruvetaan sovittelemaan. Jes, nytpä on se moottori sinne laitettu paikalle ja sitten pitää ruveta vielä katsomaan tämä etuvastus. Ja tämä on nyt sitten Maalen pitää. No, sieltä se lähtee löytämään. Maalen etuvastus, eli tämä tulee sitten siihen ulkokuoreen ja kanteen ja tulee tuohon, kansi on kotelokansi on tuossa ja siinä on reikä tuossa käsien kohdalla varattu sille paikkaan, eli rupeapa sen asentelemaan ja sitten ruvetaan sovittelemaan tuota kantta tuonne sisälle ja laittamaan pakettia kassaan. Katsotaanpa miten lähtee etenemään. Ja siellähän se alkaa paikalla netköttää, eli se on kuori on suoja pantu, etuvastus kiinnitetty, myöskin pultit tai ruuvit ovat siellä, näkyykö ne, eivät ihan näy siellä pohjassa, samoin tuolla etupäästä, siellä on kiinni ja nyt sitten vielä kiinnitetään tuohon se, mikä puuttukin tästä se, tai oli paikallaan se suoja, mikä me vähän irrottelin tuossa, niin pannaan paikalleen tuohon noin. Toiminee nyt siinä näennäisesti. Onpa se vaikka nyt se äänieristesuoja tuossa päällä. Suurinkin piirtein samalla paikalla. Ja sittenpä enää tuosta tuo kotelo kiinni ja pitäisi näyttää valmiilta sitten tältä osin. Vielähän tuo jännittää, että koekäytetty ei ole, mutta otetaanpa sillä riskillä vielä, että tehdään homma loppuun ja kasataan ja katsotaan sitten, miltä se näyttää. Mutta nyt seuraavaksi koteloasennukseen. Ja kokoamistyö alkaa olla siinä vaiheessa, päästä se projektin mukavin osa kokeilemaan, eli käyntiin laittaa ja katsotaan, lähteekö toimimaan. Pikkusen jännityksellä itsekin vielä kahtelen. Tsekataanpa. Ja virrathan on nyt laitettu päälle ja katsotaan mitä tulee. Kato, sehän toimiikin. Tähän voi olla jossain määrin tyytyväinen. Tämmönen tuhraaminen. Elikkä lämmityslaitteen vaihto, puhaltimen vaihto onnistui. Jes, hieno juttu.